kaikille ja oikein hyvää juhannuspäivää. Se on lauantai 20. päivä kuudetta ja aika mahtava fiilis. Tulin tänne isolle salille ja täällä ei ole yhtään treenaaja mut kuin minä. Ja tänään olisi vuorossa selkäpäivä. Hyvin tekee tällä selän lavoille tää liike. Tää on niinku talialla tehty. Tää ottaa kuulkaas tytöt ja pojat. Ihan helvetin hyvä. Mä teen pyramidin tätä. Mä lähden kevyemmän, sit mä nostan semmosella 5 kiloa aina painoa. Ja menen tonne ihan ylös maksimeihin ja sit mä tuun sieltä kautta takaisin. 5 kilon punnotuksin alaspäin. Näitä sarjoja tulee varmaan semmonen 10. Sitten mä otan toisen laitteen selkään. Kiusataan tänään selkätreeniin. Mä haluan toivottaa teille kaikille sinne toisen paikan menoa. Hyvää juhannuksen. Juhannuspäivää. Ja juhannusta. Mä jatkan täällä. Palataan.